MC Readsin studiolla tänään, täytyy sanoa taas. Siitä taitaa olla kyllä pari vuotta, kun viimeksi olit täällä, mutta Riikka Merisalo. Ja silloin taisi olla Visio 2025 jotenkin siihen suuntaan, eikö niin? Oikein. Oliko se esikoisteos? Oli. No niin. Nyt ollaan toisen kanssa. Niin toisen kanssa. Elikkä ehkä nyt MC Readsin näkökulmasta niin tehdään pieni paljastus kautta anteeksi pyyntö. Elikkä meidän pitäisi oikeastaan huomen aamuna, eli 8.11. olla 8.30 tuolla Radisson Blu Seasideissa tekemässä tämä sama livenä. Mutta ehkä vähän siinä teemassa, että kun sun kirjan nimi on Sokaisevat trendit, niin tämmöinen kiire on varmasti yksi trendi, ja niinhän siinä kävi sitten, että mulle pukkasi semmoinen kiire, että mä en voi olla huomenna livenä, niin sitten tämä video korvatkoon osin sitä tarvetta, ja niin tämän videon ensi-ilta tai ensi-aamu on sitten huomenna. Eli toivottavasti yleisölle on mielenkiintoinen aamu, tai varmasti on mielenkiintoinen aamu tulossa. Toinen mun mielestä kuvastaa ehkä tätä maailmaa on se, että päivää ennen julkaisutilaisuutta niin meillä ei ole vieläkään kirjaa. Totta. Sä oot sentään, sun niin kun sormet on ollut näppäimillä ja mun silmät siellä niin kun sähköisessä versiossa, että kirja on toki sulle paljon tutumpi kuin mulle, mutta sitä on käyty. Mutta kirja on siis Sokaisevat trendit. Kyllä. Ja nyt on pakko aloittaa sillä, että mitä tarkoitetaan, mihin se sokaisevat oikeastaan meidän ajatusta pitäisi viedä. Ja sitten joudut muuten määrittelemään se, että mikä on sun terminologiassa trendi. Eli aloitetaan sokaisevat. No sokaiseva on jotain sellaista, joka hämärtää meille muun ympäristön. Okay. Eli sosiaalinen ympäristö ja meidän yhteinen päätös tämän hetken käyttäytymismalleista on se trendien virta, joka saa meidät uskomaan siihen nykyisyyteen, mitä jaetaan. Okay. Eihän asiat ole välttämättä oikeasti niin kuin ne ovat, vaan me uskomme siihen. Mietitään vaikka venäläistä viime kuukausien kirjoittelua suomalaisesta perhehuostaanotoista. On varmasti meidän suomalaisten näkökulmasta hyvin sokaistunutta. Mutta se on heille totta. Okay. Jos media ja meidän ympäristö kerta toisensa jälkeen auktoriteettien tuella toistaa viestiä, me alamme uskomaan siihen todellisuuteen. Mä olen halunnut käyttää hyvin provokatiivista esimerkkiä esimerkiksi Hitlerin Saksasta. Nyt jälkikäteen, jälkiviisaina me olemme sitä mieltä, että hän on ollut varsinainen diktaattori, siis tuhomielinen, sairas ihminen. Mutta silloin 30-luvulla hänen kansansa oli sitä mieltä, että hän rakentaa siinä hetkessä parasta mahdollista yhteiskuntaa ja todellista demokratiaa. Ihan sama. Mä olin tänä aamuna kuuntelemassa ja seuraamassa Yhdysvaltain presidenttivaalin äänenlaskentaa ja siellä hyvin nopeasti syntyi semmoinen näkökulma, että Obama on ansainnut toisen vaalikautensa. Mutta ei mennä kauhean montaa viikkoa takaisinpäin, kun ei ollut ollenkaan tällaista niin kuin nähtävissä. Et siinä mielessä tämä on erinomainen kirja, suosittelen 100 sivua, helposti luettava, mutta edelleenkin palataan siihen, että no mikä on sitten trendi, koska mun mielikuvassa trendi on jotain, joka on sekä historiaa että sitten se on tästä eteenpäin, niin onko mä kateissa sen suhteen, että mikä se aikajana on trendin määreessä? Sehän riippuu. Meillä on lyhyitä trendejä, on ihan tämmöisiä lyhyitä ilmiöitä. Sitten meillä on megatrendejä, jotka muuttavat selkeästi meidän toimintakulttuuria vuosikymmenien saatossa. Ja sitten jos me mennään muotiin, niin siellähän trendit ovat vuoden tai puolen vuoden sesonkikohtaisia tapoja jakaa yhteisöllistä kulttuuria. No. Sanotaan
on erilaisia trendejä. Mä oon pyrkinyt kuvaamaan tässä kirjassa tätä ajan hetkeä ja niitä sosiaalisia mantroja, ehkä illuusioitakin, jotka määrittelevät meidän minäkuvaa, markkinoita ja sitä yhteisöllisyyttä, jota me jaetaan. No nyt toi kirja hienosti mun mielestä päättyy kasvun aakkosiin. Niin onko niin, että trendi jotenkin korreloi kasvuun? Vai onko trendejä, joilla ei ole niinku tavallaan mitään tekemistä kasvun kanssa, että ne on niinku muunlaista muutosta? Esimerkiksi melankolia, jos se on päällä, niin tai tämmöinen, sillä ei välttämättä ole kasvun kanssa tekemistä. Okay. Eli me niin kuin haemme yhteisesti keskustelun aiheita, jotka saa meidät kokemaan niin kuin surumielisyyttä yhteiskuntana tai vaipumaan epätoivoon, niin kuin mun mielestä esimerkiksi eurooppalainen talouskeskustelu tällä hetkellä. Mutta mä haluan nähdä, että tämä nykyhetki antaa meille mahdollisuuksia, pohjan seuraavalle kasvulle, kun me se oikein oivalletaan. Joo, ja niin kuin tuossa juteltiin ennen videota, niin sä lupasit, että täällä niin kuin valistuneelle ja avoimella mielellä lukijalle, niin täällä on vähintään 100 liikeideaa. Joo, kyllä. Eli per liikeidea, niin mun mielestä on niin kuin aika hyvä diili. Tämä kirjahan tavallaan lupaa sen, että tämä on niin kuin kirja nykyisyyden etsijöille ja tulevaisuuden rakentajille. Kyllä. Ja siihen mä kuitenkin historian tutkijan poikana niin väittäisin, että sieltä niin kun, siinä menneisyydelläkin on niin kun joku funktionsa. Ja tätä kirjaa kun katsoo, niin sullahan on siellä tavallaan myöskin sitä niin kun historiaa. Että minkälaisia trendejä on nähty, niin kun, sanotaan nyt kuitenkin niin kun lähihistoriassa, jotka on sitten niin kun toteutunut ja materialisoitunut. Kyllä, siis nykyisyyshän on jonkinlainen summa siitä, miten me olemme tähän pisteeseen tulleet. Se, että miten me osataan oivaltaa tämä hetki ja sen mahdollisuudet määrittää sitten sitä tulevaa. Ja me voimme ottaa toimintamalleja historiasta mukaamme, mutta mikäänhän ei estä keksimästä meille uusia toimintamalleja. Pitkään aikaan meillä ei ole esimerkiksi tapahtunut tämmöistä, no internet on sitä, mutta vallankumouksellista toimintakehitystä, mitä esimerkiksi 1900-luvun alussa, kun silloin puhuttiin myös mobilisoitumisesta, syntyi ja alkoi energia virrata johdoissa ja vähitellen myös kun taloon tuli puhelin viime vuosisadan aikana, että monia isoja teollistumisen jälkeisiä ilmiöitä, niin me tällä hetkellä vain parannetaan niitä. Ja tietysti siinä on paljon työsarkaa, varsinkin kun maailmassa on hyvin erilaisia kehitysalueita. Hei, onnittelut toisesta kirjasta. Kiitoksia. Arvoisa yleisö. Hauskaa julkistamistilaisuutta. Pahoittelen nyt toiseen kertaan, etten pääse livenä paikalle, mutta toivottavasti tämä video vie teidät ja sulla on siellä puheenvuoro, jolla sä varmaan niin kuin valotat näitä asioita. Ja mun mielestä tämä kirja voisi yhtä hyvin, tätä voisi kutsua karttakirjaksi, tätä voisi kutsua matkaoppaaksi. Sä taidat itse niin kuin maistella sanaa pikaopas. Niin kuin sanottua, 100 sivua erinomaista pohdittavaa nautin kovasti kirjan Annista ja mielellään tietysti hypistelisin sitä fyysistäkin kirjaa, joka siis huomenna aamulla pitäisi olla jakelussa. Tottahan toki, se odottaa sinua, kun se palaa takaisin Suomeen. Hyvä, mutta kiitoksia käynnistä ja tämmöinen oli MC Readsin studio tänään. Kiitoksia.